Eka kertaa järjestämässä tämmöstä, nuorten puolin tämmöstä musaa. Pojat on itse tähän niinku touhunut ja me ollaan tarjotaan tässä tilat. Ja tää tilahan on tämmönen vanha varuskunnan elokuvateatteri. Täältä on armeija lähtenyt 1998 ja sitten täällä on ollut erinäistä toimintaa ja me oltu tässä nyt semmoisen viitisen vuotta ja puuhattu tämän kanssa. Nyt ollaan tämän näköisenä tässä ja koitetaan vielä eteenpäin ja saa tämmöisiä tilaisuuksia täällä järjestää lisää. Tervetuloa!
Thank you.
toisen biisin aajan teille. Me oltiin Trio Loska. Kiitos tästä. Jami Alaveronen, Ilkka Pokkinen. Minä olen Joonas Alareha.
Mystery Bandin. Hetken kuluttua.